raiteelle 1. Express Talk 1923 från Tammerfors anländer till spår 1. Express Train 1923 från Tampere arrives on track 1. Joo, tähän on 5 laserin vaihto tollanen aikana ja tää on ensimmäinen aika. Kyllä se ajoa nokalle. Mä ajattelin, että se ajoa nokalle. Thank you.
Pidetään nuo kupit käytännössä aina täynnä. Ei tarvitse tehdä niitä laakereita niin ei siinä muuta. Mieluummin tätä hommaa kuin niitä laakereita, koska näitä on vähän vaikea vaihtaa. Kaksi kuukautta vaihdettiin laakereita tuohon kontorille. Kaikki on korotettu jo alas. No nyt ensimmäistä kertaa Tantarien sitten sivuilta Tämmöisellä veturilla. Tämä on tavarillinen veturi.
Yleensä jos niin on, että se maksimipaine saavutetaan silloin laukalla. Se laajenee 1700 kertaiseksi suurin massa, mikä tuolla on. Siinä pitää lähteä silloin johonkin päin. Tulee poskimerkin, kun tosiaan palasia paljon ympäri. Siinä on hirvittävä toinen. Mitäs sitä puukauteen joutuu? Noin putket raskaamaan. Ei mitään nyt sillä lailla. Tietysti kun tämä on museo ajossa tämä kone, niin eihän näitä niin paljon käytetä. Koska näiden käyttö on lopetettu? 75. Thank you.
tää on hyvä.